Vappu on vain kerran vuodessa. Silloin tulee kevät Suomeen, vaikkakin tämä aika useimmiten on vielä koleata ja äsken kadonneen talven henkistä. Mutta kun Pohjolan kesä on kovin lyhyt, on sen vietto aloitettava niin aikaisin kuin mahdollista. Ja olipa vapunpäivänä heloittava auringonpaiste tai kylmävihmainen sumu, yhtä uskollisesti ilmestyvät pääkaupungin ja muuallakin katukuvaan valkolakkisten ylioppilaiden nuoruuden iloa ja intoa pursuavat kulkueet, työväestön taajat juhlarivistöt ja neitosten heleät kevätasunnot. Mitä olisi Helsingin vappu, ellei Vantaa muistettaisi? Vantahan on saanut ilman pisteitä värjytellä koko lumisen talven, mutta nyt tulee kesä. Iloitkaa myös ihmislapset. Auringon suloinen aika lähenee tämän kevään avauspäivän jälkeen juoksuaskelin. Kaivopuisto ja Ullanlinnan kalliot ovat vuosikausien aikana kuulleet joka kevät valkolakkisen nuorison iloisen laulun ja remuavan äänten sorinan. Vaikka sieltä tällä hetkellä puuttuvatkin simaa ja tippaleipiä notkuvat pitkät pöydät, mennään sinne siitä huolimatta. Heleä ääni ja rakas mieli eivät sentään ole kortilla. Siksi kajahtaakin reipas laulu toisensa jälkeen säveltäjä Ossi Elokkaan johdolla. Ulkoisen kylmyyden korvaavat sytyttävät perinteistä rikkaat kevätlaulut. Ja ehkä jo seuraavina vappuina sima vuotaa ja sokerin peittämät tippaleivät saavat unohtamaan välillä olleet paastovuodet. Ikävät on unohdettava ja eteenpäin katsova ilo otettava toveriksi. Niin kuin tuhansien valkoisten lakkien rivit ilmoittavat kevään tulon, niin myös työläisjärjestöjen valtavat kulkueet lippuineen ja viireineen kuuluvat eroittamattomasti vappuun. Näin on tästä päivästä tullut ikään kuin työn ja kulttuurin yhteinen voimakas symboli. Vielä enemmän nyt, jolloin koko elämämme kurkoittautuu kuin uutta, entistä ehompaa ja hedelmällisempää kesää kohti. Mahtavan näyn tarjoavat 10 liput, standardit ja viirit kultaisin kuvin ja lausein. Koko teollisuus ja elinkeinoelämä tuntuu olevan edustettuna osastotunnustensa alla. 100 000 lukuisena osallistui Suomen työväestö tänäkin vuonna juhliinsa kautta maan. Pääkaupungin kulkueissa marssi 17 000 henkeä, ja kulkueista muodostuikin niin valtava, että rivistön toisen pään saapuessa jo stadionille olivat viimeiset osastot vasta kilometrien päässä olevan suurkirkon kohdalla.
Joukko kasvoi yhä juhlapaikkaan stadionille tultaessa, joten se noin 25 000-vuotisena seurasi ohjelmaa. Avauspuheen piti Helsingin ammatillisen paikallisjärjestön puheenjohtaja Lagerstrand luonnehtien lyhyesti nyt vietettävän vapun merkitystä. Hän mainitsi erikoisesti siitä leimasta, minkä juhlille antaa maamme voimakkaasti kasvanut ammattiyhdistysliike. Sosiaalidemokraattisen puolueen puoluesihteeri Unto Varjonen lausui: "Vappu on kevään juhla. Se on uuden valoisan kauden uudelleen heräävän elämän juhla. Sen vuoksi meillä on nyt oikeus uskoa ja toivoa, että maailman kansat nyt alkavat kulkea kohti rauhan, sovinnollisuuden ja hyvinvoinnin aikakautta." Juhlassa puhui myöskin päivän merkityksestä kansanedustaja Hertta Kuusinen. Niin, käsi kädessä parempaan tulevaisuuteen. Olkoon tämä vetoomus osoitettu jokaiselle suomalaiselle, ja noudattakoon sitä jokainen meistä asemaan ja yhteiskuntaluokkaan katsomatta. Vain näin toimien läpäisemme taloudellisen ahdinkoajan ja rakennamme pysyvän onnellisen rauhan.